niin, rakkaat YouTube-ystäväni. Tänään oli taas pakko lähteä tekemään vähän tätä ruokailuvideoa. Justiin tulin taas kyllä jälleen kerran, niin kuin viimekin tuunistaa kotia. Ja tuota meni. No, kiitos. Tää oli taas ruokat oli valmiina. Ja sama homma kuin viimeksi, niin veiliksi jäljellä, että Helsvaiherin kastiketta on pantu tähän. Mutta leipää on aavistuksen parempi kuin viimeksi. Lukuun ottamatta valkosipuli voi puuttua. Mutta päällä on kinkkua. Antaa hyvää lisäpotkua tähän synkkään arkeen. Ei tarvitse niin muuten synkkää, mutta ulkona on aika pimeätä. Täytyy sanoa, että laitella tuunissa oli taas niin perskeleen kiirettä. Mä en ymmärrä, mutta ihan ihmettä selkänä haluaa rakentaa niin älyttömät. Älyttömät hiet irti. No, se on tätä päivää nykyään. En minä taas sano. Kyllä tämä ennen vanhaa on äijät jo ruttuna tukkimetissä ja muualla vielä paljon kovemmalle. Kyllähän tämä sukupolven porukka, niin me ollaan ihan lälläreitä. Lälläreitä niihin verrattuna, että täällä puhutaan, jos taas ja mistä hyvää se on. Kyllä on voisi olla paljon hurmikin, että siihen näin. Joo. Joulukuusi pitäisi käydä varastaa. Kunnan metistä. Jos kävis. Näin salaa sanottuna. No en tiedä kenen metissä, mutta kunhan käy niin pääasiin. Ei vitsi yksityisten metsiin mennä. Verorahoillahan ne kuuset on maksettu, jos mitä tuota käy vaan hakemassa. Minun mielestä ostettu kuus on aina ostettu kuus. Ei se oikein tuossa, mutta joulutunnan mä saatiin, jos puhutaan muovikuusesta. No muovikuussa on se hyvä puoli, että ei tipu neulasia, mutta se kuusen tuoksu, kuusen tuoksu sen kaiken muun tuoksun mukana siinä kuulle, kun meikäläinen laittaa tuossa. Tekee lanttulaatikot. Itse tekosit totta kai perunalaatikkoa imelletettyä. Saadaan tänään olla tekin vähän porkkanalaatikkoakin. Karjalan paatit kinkut kuule uunissa kuin muihin. Ja joulukuusi antaa hyvää tuoksua tässä olohuoneen nurkassa. Niin kyllä sinä ei paljon elämän paremmassa voi kääntyä tietenkin. Eilen pari tuonne tytön huoneeseen. Jouluvalot ikkunaa. Vähän verhoja laitoa. Pitkän kaitan verhoja joutui silittämäänkin. Tämä ei kyllä tähän se onnistuu. Niin kuin moni muukin asia. No että. Mä teinkin tuossa videoa tuossa. Olet taas vähän aikaa ollut tekemättä, niin mä tein tuossa toissa iltana tein tuota hetkonen, olikohan se ollut, nyt lähdetään maanantaita, joo, lauantai-iltana tein videon tuossa sohvalla ja selittelin taas kaiken maailman, niin eikö se taas katkenut kesken se? Tämä on siinä vaiheessa niin ärsyttämättä, mutta nyt saa videon olla, että minä en rupea enempää niitä nyt tässä jauhaa tähän. Sitten mä otin tietokoneen, tämän mukaan pohtin kaikki videot sieltä, niin nyt mahtuu hyvin semmoinen pienempikin pätkä, mutta nyt mulla on semmoinen vartekijä, mulla on tää mun äärimmäisen kaunis lapsi tähän, mun pitää nyt lopetella, mutta palataan taas, hyvä, hei!